niin tasainen peli oli, että oli odotettavissakin. Jompikumpi mahdollisuus tämän pelin oli voittaa, mutta se kääntyi pesäkarhuille. Eka jakso pesäkarhulla oli todella heikko, oltiin jo sai vähän unessa, ei saatu kone käymään millään, ja varsinkin sisäpelitökki, ja sitten ulkopelistäkin annettiin 3 käsistettua. Se oli semmoista haparointavaa peliä, ja ei sillä voinut voittaa, että se oli semmoinen anemiinen eka jakso. Toinen jakso tultiin huomattavasti paremmalla sykkeellä ja rupesi läpyläkin tarttumaan ja lyönnit ja vaihdot rupesi osumaan kohdalle. Siinä me oltiin taas hallittavampi osapuoli selkeästi. Virkiä pelas ihan odotettu laille, antaa kova vastuksen, hyvin lyöntejä, tarkkoja lyöntejä. Minun mielestäni Virki on aina samanlainen haastaa Pori, kyllä mulla on saanut väännettynä voitoksi, mikä on ollut ihan hyvä, mutta se on monipuoli, se on niin monipuoli, se lyö laajalti kenttää, eri puolilla kenttää, se on niin se haasteellinen, on hyvin lyöntejä. Ja sitten tuo jokeri Lepistö on vielä erittäin vaarallinen, tänäänkin oli 4 juoksua. Kyllä minun mielestä oli Henna Juka pelasi todella hieno sisäpeli. Ja Iira Läher nousi tässä lopussa ihan ratkaisevaksi rooliksi. Ja Peltonen Tiia oli kans hyvä kokonaisuus. Et ne oli kumminkin semmosia minun mielestäni ihan ratkaisevia tässä toisella jaksolla. Eka jakso niilläkin vähän tökki, mutta näiden varas kumminkin pelattiin tällä hetkellä aika paljon. Tai tietysti koko joukkue pelasi, nosti tasoa toisella jaksolla. Mut nää on pienillä marginaaleilla ja hienoa voittajaa. Tää oli aika hyvä voitto jatkoa ajatellen, että tästä pelaa kumminkin sarjas 1-4 sijoituksista. Mutta peli täytyy huomattavasti parantua, jos halutaan tässä runkosarjassa olla 1 tai 2. Ja Manse vastaa sunnuntaina erittäin tärkeä peli tähän sieltä 1-2 sijoitukseen.